Kulttuuri- ja urheiluministeri Paavo Arhinmäki, puhutaan hieman jostain muusta kuin urheilusta. Se sopii oikein mainiosti. Millä mielin seurasit eilistä Cheekin lipumyyntiä? No, mä olin ainakin toistaiseksi mä olen ollut vähän pettynyt näihin viisi valintoihin, kun Radio Rockissa soitetaan mitä halutaan, niin kun Heikellä on tunnettu Cheekisti, niin mä odotin, että sä olisit soittanut sun suosikkiartisti Cheekia. No mitä sä nyt siinä vittuulet, siis ei ole yhtään levyä, enkä ole käynyt keikalla, mutta kyllä mun pitää miestä niin kuin digata ja arvostaa. Siis onhan nyt mieti, eilen Stadika loppuun myyty, Puolitoista tuntia. Niin. Ja on nyt pakko heikottaa Monty Paavosta. Python kuitenkin veti alle minuutissa. Niin, eli se ei ole mitään. Keekki on Stadikalla. Mutta se on niin kuin, siis tänä päivänähän ylipäätänsä populaarikulttuurissa on tämmöisiä niin kuin ilmiöitä, jotka alkaa elämään. Siis se, että se niin kuin luodaan sellainen valtava hype. Ja kyllähän varmasti Cheek on tehnyt pitkään töitä, että se, että varmaan se, että miksi herättää niin paljon tunteita, niin kysymys on se, että onko sellainen niin kuin rahalla ja autoilla ja vähäpukeisilla naisilla rehentely, niin onko se nyt ihan se juttu, ottamatta kantaa musiikin. No, mutta musiikin taso jengille muuten, maistuu se, jos ihmiset tykkää siitä. Mikä sä oot sanomaan, että se on huono juttu? Ei, en mä sanomaankaan, että se on huono juttu, vaan mua ihmetyttää enemmän se keskustelu, että mä myönnän, että kulttuuriministeri teki virheen, ja kun mä oon yrittänyt aina sanoa, että mä en ehkä ota kantaa siihen, että minkälaisesta taiteesta tai kulttuurista mä erityisesti pidän nyt, kun kerran otin kantaa, niin sitten on hirveä kohu, kun otin yleisellä tasolla, että mä en pidä semmoisesta bling-bling-tyyppisestä rapista, vaikka mä jostain rapin muodoista pidän, mutta sehän on hienoa, että niin kuin ihmiset pitää, vaikka ei välttämättä ihan ymmärrä, kaikki ymmärrä, että miksi. Niin, mutta oot sä tavannut kaveria ennen kuin sä arvostelit häntä? No, mä en itse asiassa tarkkauttana arvostellut häntä henkilönä, vaan koko no tätä. Joo, mutta oot sä tavannut? En ole tavannut koskaan. Siis hänhän on, okei, siitä voi saada julisteen perusteella kuvan, että hän on tällainen niin kuin kennukke viritettynä vähän niin kuin rajummalla imagolla, mutta siis hän on erittäin miellyttävä kaveri ja kaikin puolin niin kuin hyvä operoija. Ja kaikesta puheesta huolimatta niin hyvin jalat maassa. No tavallaan, jos unohdetaan Mersu. Tietyllä tasolla. Siis joka tapauksessa. Tai Bentleylle renkaat maassa. Niin, no mutta siis Bentleykin oli vuokra Bentley tai laina Bentley. Mutta hän on myös hyvä esimerkki siitä, mitä ei Suomessa aikaisemmin osattu. Kun menestytään ja pärjätään, niin oikeasti osataan nostaa itseäkin vähän. Niin, siis jos ajattelee, muistan hyvin meidän nuoruudesta 80-luvulta Dingo-ilmiön, joka varmaan Cheekon niin kuin mittakaavaltaan isoin sitten Dingo-ilmiön, joka silloin veli jäähallin, niin nimenomaan, että jäähallin täyteen, niin ehkä se, että mitä siitä jäi sitten käteen, niin esimerkiksi muusikoille, niin ei varmaan hirveän paljoa, että. No, mutta nyt jos Stadika myytiin täyteen tai varattiin, siis huomenna ei myyty vielä ne liput, ja mietitään, että pitäisikö toinen kerta Stadika vielä, niin kyllähän siitä jää satoi tuhansia Cheekille. Onko se oikein? Mun mielestä ihmisillä pitää olla oikeus Suomessa menestyä ja tienatakin hyvin kovalla työllä, mutta että meidän verotuksen pitää olla sellaista, että se tasaa sitten tuloeroja, että progressiivisella verotuksella. Mä en ole koskaan ollut sitä mieltä, että ei saa menestyä. Asenne on rock. Radio Rock.